niin, mestari. Ja antaa soittaa. Koita liuuttaa se käsi samalla ylös, kun se leka tulee ylös. Ei oo enää montaa kymmentä metriä. Maali. Nysäfe mahtaa siitä kauniin neidon kainaloon ja lähtee kävelemään. Vai onko täällä enää raahaustekniikka? Tyylihän on vapaa, mutta pakollinen. Tää on huono bad hair day meillä tänään. Vähän ylemmäs kädet lukkoon, niin on helpompi. Painaa. Kymmenen metriä kääntöpaikka. Ja jees. Ja vähän happea. Hiljasta on. Opistolla. Ketään muu ei palele kuin Nysa-femma täällä. Kannattaa ottaa sieltä aika alavattasta ja koittaa saada kädet lukkoon ympärille. Ottaa forkuille ihan törkeästi, kun ne jättää tuohon kainaloihin kiinni. Ja mennään. Ei ole väliä, voi jos pystyt kävelemään eteenpäin, niin se on hyvä. On ehkä helpompi.
Ja painaa, painaa. Ei oo enää pitkä pätkä. Suutu jo. Puoliväli. Keskity hengitykseen, keskity hengitykseen vaan. Hyvin mene, hyvin mene. Muista hengittää vaan. Pelastaminen on raskasta työtä. Ei oo enää paljon. 7 metriä. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Amaali. Ja nukke veks. Sano nyt jo kansalle jotain. Ei irtoa mitään fiksu. Räkä poskalla. Joo, siin. Jäädään yli. Ai yli pitää, okei. Okay. Tosissaan painaa 70 kiloa. Ainakin tornin luut kertoo, että se olisi 100 kiloa. Forza Ghost Rider. Sehän vetäis siihen paku. Thank you.
Tulkaa tähän riviin. Tähän. Et sä vetö. Voisko tuon kakkosrunalle lähteä muutakin porukkaan? Se kakkosradallekin voi mennä uudelleen. Hesä valli! Jätkähän vaan joku tukki tonne! Se ei, jos sä et oo ajanut peltiin. Jäi korvat. Uusta ajanut. Peräti se tonni. Siihen tonni vielä kevyen. Meikäläisen on tonni kyllä välittää. No ei, kyllä menis mullakaan. Tässä on helppo naurittua, että tää halutaan reunaa. Mä ois tehnyt tämän kastan kouluun. No niin, CB. Ihan helvetin rankka. Uskon. Joo, nyt ollaan täällä Niiralan Montu uimahallissa ja tosissaan pelastajakurssi 107 nyt uintitekniikka harjoitteluissa. Iteltä tää nyt jäi välistä, kun on toi 2 viikkoa vielä tätä liikuntakieltoa jäljellä, niin ei sitten saa osallistua tähän. Tosissaan täällä nyt koitetaan harjoitella hyvää uintitekniikkaa siitä syystä, että sitten ennen kuin opistolta valmistutaan, niin tässä on jokaisella meillä edessä niin 1000 metrin uintitesti ja siinä on muistaakseni 30 minuuttia niin on toi maksimiraja, että alle 30 minuutin pitää päästä se testi, niin täällä sitten vähän niin kuin harjoitellaan tässä muuten tässä lukukausia aikana sitten se uintitekniikan hiomista, että päästä sitten siihen tavoitteeseen. Nyt tässä kundit harjoittelee erilaisia liukuja ja uintitekniikoita ja sitten toiset tuossa, jotka osaa kunnolla ja uida, niin ne sitten vetää tuossa omalla radalla vapaasti ui. Katsotaan, jos sitten 2 viikon päästä itsekin pääsisi vähän testailemaan. Tuo uinti nyt ei ole meikäläisen vahvimpia lajeja. Melkein mieluummin juoksisi 2 Cooperia putkeen, kun uisi tuo 1000 metriä. Mutta eikä se auta kuin treenata vaan. Itsellekin tuli yllätyksenä toi, ei ollut tiedossa, että ennen valmistumista niin pitää päästä toi 1000 metriä alle 30 minuuttia. Tulee taas lisää treenattavaa. Meneekö se vielä perhosta niin ihan päätyy?
Ihan sika hyvä toi liuku. Niin liuku, ihan älyttömän paljon kun se vetää käsillä. Niin... Jätkällä on ihan törkeen tehokas toi käsiliuku. Se liuut ihan sikana siinä kohtaa kun sä vedät kädellä vauhtiin. No niin, joo, aivan. Oh,